Moikka Mari. Terve. Mitäs näin kesäisenä päivänä kuuluu sinulle? No voi vitsi, uusi sinkku on just tullut ulos, että sitä kuuluu lähinnä, että sen äsken vetäsin tuolla juhlissa sinpäkkinä ja oli oikein hauskaa. Sitä niin kuin tällä hetkellä just. No minkälaiset kekkerit nämä on olleet tähän asti? No ihan hauskat siis. No täällähän on kovasti syötävää ja juotavaa ja hyvä meininki. Ja ilmeisesti nämä sillä tavalla huomaa, että jengi tietää nämä bileet. Että yksikin sen tyyppi sanoi, että no, en ole ikinä päässyt aina ollut töissä, mutta nyt pääsin. Että jee. Hyvät bileet. No onko täällä jotain suosikkiartisteja sulle mukana? Voi vitsi. Paljon tuttuja tietysti ja kaikilla on hyviä biisejä. Että ketäs tuossa nyt vetäisi, just Timo Kiiskinen vetäisi tuossa ainakin äsken, mikä on tehnyt hienoja biisejä. Ja Jani Alkanen ja Pablo ja siellä oli Esa Elorannan biisejä, joku toi Jani Alkanen just veti. Ja kyllähän noita paljon on. Sulla on itselläsi suomalaista musiikkia. Oletko koskaan englanniksi laulannut? Itse asiassa en. Keikoilla on laulannut kyllä. Jo silloin kun olin pienobaarissa nuorena tyttönä paljon tein töitä tai sain opiskelurahoja, niin silloin. Mutta levyttänyt en koskaan englanninkielistä, mutta yhden italiakielisen biisin kyllä. Toi Auringossa tehtiin jostakin syystä italiaksi vuonna 1989, mutta muuten en ole levyttänyt millään muulla kielellä kuin suomella. Ja musta on tosi itse asiassa tärkeää laulaa suomeksi. Mä koen sen tosi, se on haastavaa, koska suomalaisen sanathan kuullaan ihan toisella tavalla ja kuunnellaan kuin ulkolaiset. Mutta kyllä se on mulle niin jotenkin se tunnekieli ja sitä mä haluan pääasiassa kyllä laulaa ja tulen levyttämään sillä, eli jotain ihan ihmeellistä tarjota. Onko sulta levy tulossa nyt? Ja. Joo, nyt onkin jännä, nyt kun nämä levymarkkinat on muuttunut aika paljon, että tietysti ostetaan vähemmän ja muuta, niin me tehtiin nyt vähän semmoinen päätös Markku Kanervan, joka on siis säveltäjä ja sovittaja ja tuottaja, niin hänen kanssaan on sellainen, että biisejä meillä on itse asiassa tosi paljon jo nyt, ja ollaan niitä tässä tehty 1,5 vuotta. Mutta me tehdään nyt niin, että me tehdään niin kuin tipotella. Me ollaan nyt tehty 2 biisiä valmiiksi, ja nyt just yksi tuossa oli sinkku, mikä tuli ulos. Ja sitten niin me tehdään nyt niinku tämmöisissä paloissa ja sitten tehdään koko ajan uusia biisejä. Eilenkin tehtiin just yksi uusi biisi. Ja sitten katsotaan tavallaan niinku parhaat kaikista. Et en osaa sanoa milloin se levy tulee, mutta kyllä se tulee. Tämä on tämä uusi trendi todellakin, mikä aika monilla artistilla on käytössä. Joo, siinä on jotenkin se, että halutaan varmaan, niin kun kerran levyjä myydään vähemmän, niin halutaan selkeästi tehdä jotenkin se, että se olisi sitten semmoinen, että se kestäisi aikaa. Että se paketti on todella niin kuin jotenkin just semmoinen kuin haluaa. Että mä luulen, että se on se syy, että se ei ole enää semmoista kertakäyttökamaa kuin mitä. Ainakaan niille, ketä haluaa se tosissaan silleen tehdä. Ja sitten tehdäänhän paljon kaiken näköistä, mutta kyllä mä luulen, että se semmoinen ajatus siitä, että se kestää todella sitä aikaa. Se, ketä sen ostaa, niin saa jotain semmoista, se voi kuunnella sitä 20 vuoden päästä. Paljon aina kysytään sitä, että kenen kanssa haluaisit laulaa dueton, niin kenen kanssa sinä lausaisit? Voi vitsi, kyllä tää nyt on vaikee. Mä oon laulun duettoja YUP:n kanssa ja Samuli Edelmanin kanssa. Siitä YUP:n duetosta kuulee just vähän katakaisesti kuulin, se on semmoinen harvinaisuus, vähän semmoinen, mistä aina sitten kuulee välillä, että vitsi, se oli kyllä makee. Mä en nyt kuule, nyt tää, jos olisi vähän saanut miettiä, olisi voinut keksiä, mutta ei tule kyllä heti ketään mieleen, mutta semmoinen, ketä mä ihailen tosi paljon nuoresta polvesta, on siis Haloo Helsingin Elli. Musta sillä on niinku hieno meininki ja ehkä sen kanssa. Mahtava. No miten, nähdäänkö sua keikkarintamalla nyt ja millä tavalla? No nyt on silleen, että kesällä mä teen ihan muutamia keikkoja. Mä oon Suomi-areenalla, siellä on semmoisia tavallaan ikään kuin, siellä on Naisten Pankin ja sitten SPR:n tilaisuus, missä mä laulan. Ja sitten mä olen semmoisessa kuin Kipparijats Rymättylässä. Se on ulkosaaristossa, se on hyvin, hyvin jännä festivaali. Siellä on keikalla. Sitten mulla alkaa syksyllä oma klubi tuolla Kapsakissa Helsingissä, tuolla Hämeentiellä. Musiikkitettiin Kapsakissa. Ja ne on tosi jänniä, koska ne on siis, 2 neistä 4 on improvisoitu. Eli täysin improvisoitu musiikki. Mä en tiedä yhtään, mitä siinä tulee. Mä en ole koskaan tehnyt tämmöistä, mutta mä halusin jotenkin tehdä tämmöisen kokeilun. Mulla on todella kokeneet improvisoijat muusikot taustalla. Ja me tehdään sitten täysin improvisoitu ilma. Kaksi tämmöistä keikkaa, jotka ovat syyskuussa ja marraskuussa. Ja sitten on lokakuussa ja joulukuussa niin kuin oma musaklubi, missä on uusia biisejä. Ja sitten on semmoisia biisejä, mitkä on niin kuin vaikuttanut muhun ja mun jotenkin olemiseen ja tekemiseen. Mikä on tällainen biisi, joka on vaikuttanut? Tuleeko mieleen? No niitä on niin monta. Mutta esimerkiksi mun täytyy sanoa semmoinen Markku Suomisen Hän. Ja katsohan on tuolla puu, se kukki joka kesäkuu, mikä on 60-luvulla tehty. Siinä on semmoinen kohta kuin, että
Hän rikkoi pölyn imurin ja pelkäs, että suuttuisin sen piiloon vei. Ja mä muistan, mä itkin lapsena aina, kun se tuli, se oli jotenkin musta niin koskettavaa. Niin se on esimerkiksi semmoinen laulu, mikä on ihan valtava. Ja Irvinin biisit. Kun mä olin 5, mä lauloin bussissa aina Irvinia ja sitten yksi tyyppi tuli mulle sanoa, että eikö toi lapsi voi ikinä hiljaa. Äidille pisteet siitä asiasta, niin äiti oli sitä mieltä, että parempi, että se kuule laulaa täällä, kuin että se karjuu. Ja Irvinistä tykkäsin valtavasti, Ryysyranta ja 5 saunaa ja 6 putkaa. Ja se on ihan näitä lapsuuden juttuja, jos mennään sinne. No sitten tietysti vähän vanhempana tuli Hektorit ja Se-yhtyeet ja Juiset ja Davet ja Pelle Miljo ja muuta. Mutta näitä kuullaan myös näitä ihan niin kuin lapsuuden tämmöisiä iskelmälauluja, mitkä on tehnyt ison vaikutuksen. Nyt on paljon tullut näitä uusia tulokkaita, niin onko sieltä noussut joku erityisesti esille? Mä oon tosi iloinen, että nyt päästään siihen tilanteeseen, että naismuusikot eivät ole enää naismuusikoita, vaan he ovat vain muusikoita, niin kuin nyt ollaan kirjailijoissa, ruvetaan pääsemään jo siihen, ja toivottavasti elokuvaohjaajassakin päästään, ja päästäänkin. Eli toisin sanoen, ei enää tarvitse erikseen sitä naisliitettä, niitä on niin paljon, ja ne on todella menestyneitä. Haloo Helsingin, mä sanoinkin jo, se on musta hyvä bändi, ja siellä on niin kuin oma ote. Oi, mutta se nyt ei ole enää uusi, se on 4 kyllä jo ainakin tehnyt levyjä. Mitäs mä nyt sanoisin? Taas tuli tämmönen kauhean pitkä hiljaisuus. Pidän Anna Puun äänestä, pidän kovasti, vaikka hänkä ihan uusi ole. Voi. Joona. Eli sanotaan vähän nyt Joona. Siis, silloin musta jotain jännää semmoista niin kuin kivaa. Niin kuin, missä kuulee historiallisia juttuja, semmoisia mitään vanhoja juttuja, mutta hän on tehnyt siitä jotakin tähän nykypäivään sen hyvän sekoituksen. Hän on mielenkiintoinen artisti. Selvä. Nyt voit laittaa sitten faneille ja ihailijoille terveiset. No, terveisiä. Kuunnelkaa uutta sinkkua mun Facebook-sivulta ja kotisivulta. Saa sitten voi sen laittaa sinne ladata tai kuunnella pätkän siitä, jos se miellyttää. Sitten voi ladata. Ja hyvää kesää kaikille ja tulkaa keikoille ja sitten kun se levy tulee, niin terve minua vaan kauppaa ostamaan, jos tykkäätte. Kiitos paljon niille kaikille, ketä on mulle Facebook-sivulla ja muutenkin antanut palautetta. Et on tosi hienoa nähdä, että sitä mun musaa kaivataan. Kiitos paljon. Kiitos. Kiitos.